Suomalainen marraskuu ei anna armoa. Se on harmaa, märkä ja tunkeutuu luihin ja ytimiin. Mutta tänään kylmyys ei tule ulkoa. Se seisoo keittiössäni, pukeutuneena merkkipukuun ja kashmirneuleeseen. Elina, yritä ymmärtää, Mikael sanoo. Hän ei katso minua silmiin. Hän katsoo älykelloaan, aivan kuin hänellä olisi kiire johonkin tärkeämpään tapaamiseen kuin oman avioliittonsa lopettamiseen. Me olemme kasvaneet erilleen. Minä tarvitsen enemmän energiaa, enemmän elämää. Sinä olet aina niin tasainen, kuin koodi, ennalta arvattava. Katson höyryävää kahviani. En itke. Suomalaiset naiset eivät itke, kun miehet lähtevät. Me keitämme kahvia ja teemme suunnitelman. Ennalta arvattava, toistan hiljaa. Niinkö sinä minua kuvailet 20 vuoden jälkeen? Mikael huokaisee. Hän sulkee laukkunsa vetoketjun. Ääni on kova hiljaisessa talossa. Älä tee tästä vaikeaa. Jutta odottaa autossa. Me ajamme Lappiin. Haluan nähdä revontulet. Haluan tuntea olevani elossa. Jutta. Totta kai. Jutta on 24-vuotias vaikuttaja. Hän kuvaa Instagramiin videoita, joissa hän juo vihersmoothieita ja puhuu manifestoinnista. Mikael tapasi hänet startup-tapahtumassa. Mikael luulee olevansa nuori leijona. Hän on unohtanut, että hän on keski-ikäinen projektipäällikkö, jonka selkä kramppaa, jos hän nukkuu huonolla patjalla. Oletko pakannut kaiken? Kysyn. Ääneni on viileä kuin Suomenlahti. Kyllä, hän sanoo ja suoristaa ryhtiinsä. Otan Teslan, se on minun nimissäni leasing-sopimuksessa ja siirsin puolet säästötililtä omalle tililleni. Reilu jako, eikö niin? Hän hymyilee. Se on voittajan hymy. Hän luulee hallitsevansa tilannetta. Hän luulee, että minä jään tähän suureen, tyhjään taloon suremaan ja katsomaan vanhoja valokuvia. Hän on oikeassa yhdessä asiassa. Minä olen kuin koodi. Mutta hän unohti, kuka sen koodin on kirjoittanut. Hyvää matkaa, Mikael, sanon. Hän näyttää hieman pettyneeltä. Hän odotti huutoa, lautasten heittelyä, draamaa. Hän halusi olla tarinan sankari, joka pakenee raivoavaa ex-vaimoa uuteen onneen. Sen sijaan hän saa vain hiljaisuuden. Pärjäile, Elina, ota rennosti. Ehkä sinunkin pitäisi päivittää itsesi. Hän kävelee ulos. Kuulen ulko-oven älylukon piippaavan. Piip, piip, klik. Kuulen Teslan oven avautuvan. Kuulen Jutan kikattavan äänen. Sitten sähkömoottorin hiljaisen hurinan, kun auto rullaa pois pihasta, murskaten soranrenkaidensa alla. Hän on poissa. Nousen ylös. Kaadan loput kahvista altaaseen. Huuhtelen mukin ja laitan sen astianpesukoneeseen. Järjestys on tärkeää. Kävelen työhuoneeseeni. Se on talon viilein huone. Täällä ei ole kukkia eikä koristeita. Vain 3 suurta näyttöä, palvelinräkki nurkassa ja ergonominen tuoli. Mikael sanoi minua ennalta arvattavaksi. Hän on aina pitänyt työtäni tylsänä. Elina on IT-tuessa, hän kertoi ystävillemme illallisilla. Minä en ole IT-tuessa. Olen kyberturvallisuuden pääarkkitehti yhdessä Pohjoismaiden suurimmista pankeista. Minun työni on etsiä haavoittuvuuksia järjestelmistä, joita ihmiset luulevat murtovarmoiksi. Minun työni on nähdä asioita, joita muut eivät näe. Istun tuoliini. Herätän tietokoneen. Näytöt välähtävät eloon, täynnä komentorivejä ja valvontakoodeja. Mikael teki klassisen virheen, käyttäjän virheen. Hän luulee, että teknologia on taikuutta, joka vain toimii. Hän ei ymmärrä infrastruktuuria. Kuka asensi meidän älykotijärjestelmämme? Minä. Kuka konfiguroi kodin, verkon ja palomuurit? Minä. Kuka hoiti meidän sijoitustilimme ja digitaaliset lompakkomme, koska Mikael unohti aina salasanansa? Minä. Hän sanoi haluavansa päivityksen. Hän sanoi haluavansa tuntea olevansa elossa. Hyvä on, Mikael.
Minä annan sinulle elämyksen. Avaan terminaali-ikkunan. Ensimmäinen kohde, Tesla Model S, rekisterinumero Evelyn 1. Näen auton sijainnin kartalla. He ovat länsiväylällä, matkalla kohti Helsinkiä ja sieltä pohjoiseen. Nopeus 110 km/h, akun varaus 85%. Mikael luulee, että auto on hänen, mutta admin-tunnukset ovat minulla. Hän on vain guest user, vieras. Hän on kirjautunut autoon minun sähköpostillani, koska hän ei jaksanut luoda omaa tiliä 5 vuotta sitten. Laiskuus on suurin tietoturvariski, sanon ääneen tyhjälle huoneelle. Kirjoitan komennon, en pysäytä autoa, se olisi vaarallista ja minä en ole murhaaja. Olen vain opettaja. Muutan auton asetuksia. Speed limit mode on. Max speed 60 km/h. Climate control off. Seat heating max. Audio system locked. Volume 100%. Playlist lastenlauluja. Dzieciaci pisni. Enter. Näytöllä näkyy kuittaus. Command send. Kuvittelen tilanteen. Mikael ajaa moottoritiellä. Yhtäkkiä auto hidastaa. Hän painaa kaasua, mutta mitään ei tapahdu. Jutta alkaa valittaa kuumuudesta, kun penkin lämmitin alkaa polttaa hänen trimmattua takapuoltaan. Ja sitten kaiuttimista alkaa pauhata, Piippolan vaarilla oli talo. Stari McDonald Maffermu, täydellä voimakkuudella. Eikä sitä voi sammuttaa. Mutta tämä on vasta alkusoittoa. Mikael sanoi vieneensä puolet säästöistä. Avaan pankkijärjestelmän rajapinnan. Hän siirsi rahat kyllä, mutta hän teki sen yhteiseltä tililtä, jonka pääkäyttäjä olen minä. Hän siirsi rahat uudelle tililleen, jonka hän avasi eilen. Mutta hän unohti, että hänen puhelimensa varmuus kopioituu meidän kotipalvelimellemme. Minulla on hänen uuden tilinsä tiedot ja mikä parasta, minulla on hänen pankkitunnuksensa, koska hän tallensi ne selaimeen helppouden vuoksi. Mikael, sinä olet kuin avoin ovi talvella. Kirjaudun hänen uuteen verkkopankkiinsa. Hän on siirtänyt sinne 50 000 euroa. Meidän remonttirahat. Teen siirron, en omalle tililleni. Se olisi varastamista. Siirrän rahat verottajalle. Ennakonpidätyksen lisäys. Viestikenttään kirjoitan. Vapaaehtoinen lahjoitus Suomen valtiolle. Hyvää itsenäisyyspäivää. Nyt hänellä on 0 euroa. Ja verottaja ei palauta rahoja ennen ensi vuoden joulukuuta. Hän halusi Lappiin. Toivottavasti Jutalla on rahaa bensiiniin. Ai niin, Tesla kulkee sähköllä. Ja minä juuri peruin kaikki Mikaelin luottokortit, jotka on liitetty lataussovellukseen. Ilmoitin ne varastetuiksi, koska teknisesti ottaen ne varasti mies, jota en enää tunnista. Hymyilen. Se on pieni, kylmä hymy. Mikael halusi tehdasasetusten palautuksen elämäänsä. Hän halusi aloittaa puhtaalta pöydältä. Ole hyvä, rakas. Sinä olet nyt nollattu. Puhelimeni soi. Näytöllä vilkkuu kuva. Mikael. Annan sen soida. 1, 2, 3 kertaa. Sitten painan punaista luuria ja sen jälkeen estä numero. Mutta en ole vielä valmis. Jäljellä on vielä hänen digitaalinen sielunsa. Hänen sosiaalinen mediansa, hänen sähköpostinsa, hänen koko identiteettinsä. Hän sanoi minua tylsäksi. Katsotaan, kuinka jännittävää hänen elämänsä on, kun kukaan ei tiedä, kuka hän on. Sormeni lentävät näppäimistöllä. Tämä ei ole kostoa. Tämä on vain järjestelmän ylläpitoa. Ja minä olen poistamassa virheellistä tiedostoa. Jutta. Tällä kertaa puhelu tulee Jutan numerosta. Katson puhelinta. Jutan profiilikuvassa on filttereitä, pupunkorvat ja duckface. Mikael on epätoivoinen. Hänen oma puhelimensa on luultavasti jo tiili. Etälukitsin sen iCloudin kautta 5 minuuttia sitten ilmoituksella laite kadonnut. Avaan samalla Instagramin selaimessa. Jutan story päivittyi juuri.
Video on rakeinen ja pimeä. He ovat ABC-huoltoaseman pihalla jossain Hämeenlinnan kohdalla. Taustalla näkyy meidän anteeksi minun Teslani pimeänä latauspisteellä. Jutta itkee videolla. Hänen ripsivärinsä on valunut poskille. Siis tää on ihan painajainen. Auto hyytyi. Mikaelin kortit ei toimi. Ja täällä on sika kylmä. Ja Mikaelin puhelin vaan sammui. I'm bad trip, vaan help. Hymyilen. Nostan Jutan puhelun. Haloo? Ääneni on rauhallinen, melkein ystävällinen. Elina, mitä helvettiä sinä teet? Mikaelin ääni on kireä, täynnä paniikkia ja raivoa. Taustalla kuuluu moottoritien kohina ja Jutan nyyhkytykset. Hei Mikael, sanon. Miten Lapin matka etenee? Näkyykö revontulia? Lopeta tää paska, hän huutaa. Auto ei lataa, se sanoo. Authorized user missing. Ja kaikki korttini hylätään. Minulla ei ole edes rahaa kahviin. Avaa ne, heti. Nojaan taaksepäin ergonomisessa tuolissani. En voi, Mikael. Kuten sanoit, me kasvoimme erilleen. Minun järjestelmäni eivät enää tunnista sinua. Olet ulkoinen uhka. Palomuuri on torjunut sinut. Oletko hullu? Tämä on laitonta. Minä haastan sinut oikeuteen. Millä rahalla? Kysyn viileästi. Sillä 50 000 eurolla, jonka lahjoitit verottajalle. Se oli jaloteko, Mikael. Suomalainen hyvinvointiyhteiskunta kiittää sinua. Hiljaisuus. Sitten syvä, järkyttynyt hengenveto. Sinä et tehnyt sitä. Tarkista verotilisi. Ai niin et voi. Sinulla ei ole pankkitunnuksia. Ne on kuoletettu turvallisuussyistä. Epäilin identiteettivarkautta. Elina. Hänen äänensä muuttuu. Raivo vaihtuu peloksi. Elina, ole kiltti. Jutta on kylmissään. Meillä ei ole mitään. Me olemme jumissa ABC:llä. Se on sääli, sanon. Mutta minulla on sinulle vielä yksi yllätys. Tai oikeastaan 2. Naputan näppäimistöä. Enter. Muistatko, että olit lähdössä työmatkalle Lontooseen ensi viikolla? Sitä varten tarvitsit passin. Mitä passista? Ilmoitin sen kadonneeksi poliisin järjestelmään puoli tuntia sitten. Passisi on nyt mitätön pala paperia. Et matkusta mihinkään. Et Lappiin, etkä Lontooseen. Kuulen hänen hengityksensä kiihtyvän. Hän alkaa ymmärtää tilanteen vakavuuden. Hän ei ole vain rahaton. Hän on vangittu Suomen pimeään marraskuuhun. Miksi sinä teet tämän? Hän kuiskaa. Koska minä rakastuin toiseen. Ei, vastaan. Ja nyt äänessäni on terästä. Vaan siksi, että sinä aliarvioit minut. Sinä luulit, että olen vain tylsä vaimo, joka hoitaa kodin ja maksaa laskut. Sinä unohdit, että minä olen se, joka pitää valot päällä. Minä olen infrastruktuuri. Ja kun sinä kuse infrastruktuurin päälle, Mikael, valot sammuvat. Elina, anna anteeksi. Me tulemme takaisin. Puhutaan tästä kotona. Sinulla ei ole kotia, keskeytän hänet. Vaihdoin juuri älylukkojen koodit ja poistin sinun sormenjälkesi tietokannasta. Ovikello ei edes soi, jos yrität painaa sitä. Sinä olet kummitus, Mikael. Digitaalinen aave. Mitä minä teen? Hän kuulostaa nyt pieneltä pojalta. Sinulla on Jutta, sanon. Hän on nuori ja energinen. Ehkä hän voi manifestoida teille kyydin. Tai ehkä voitte tehdä yhteistyöpostauksen ABC:n kanssa sämpylöitä vastaan. Elina. Hyvää loppuelämää, Mikael. Toivottavasti se on jännittävää. Lopetan puhelun. En estä Jutan numeroa. Haluan nähdä hänen storinsa myöhemmin. Se on ainoa viihde, jota tänä iltana tarvitsen. Suljen terminaali-ikkunat yksi kerrallaan logout. Näytöt pimenevät. Työhuoneeseen laskeutuu rauha. Nousen tuolista. Keho tuntuu kevyeltä. Kävelen alakertaan, kylpyhuoneeseen. Laitan saunan päälle. Sähkökiuas napsahtaa ja alkaa humista. Otan puhtaan pyyhkeen kaapista. Mikael luuli, että minä olen kylmä. Hän oli väärässä.
Suomalainen nainen ei ole kylmä. Me olemme kuin sauna. Me kestämme hiljaisuutta, me kestämme pimeyttä. Mutta jos heität liikaa vettä kiukaalle, poltat nahkasi, katson peiliin. Näen naisen, joka on vapaa. Ei enää Mikaelin sotkujen siivoamista, ei enää salasanojen palauttamista, ei enää teeskentelyä, että hänen keskinkertaisuutensa on neroutta. Olen päivittänyt itseni versioon 2.0. Menen saunaan, lämpö syleilee minua. Se on 80 astetta täydellinen. Heitän vettä kiukaalle. Sihii! Kuuma höyrylöyly nousee ja täyttää keuhkoni. Se tuoksuu koivulta ja puhtaudelta. Ulkona pimeässä ja kylmässä Mikael palelee. Täällä on lämmin. Suljen silmäni ja hymyilen. Järjestelmä on palautettu. Kaikki toimii taas normaalisti.